No niin, tervetuloa Espoon kaupungin teatterin ja Espoon kaupungin kirjaston yhteistyö esitykseen. Eli Juha Hurme on meillä tänään taiteilijatapaamisessa ja hän esittelee uuden kirjansa Suomen sekä puhuu Harhamasta, josta on juuri ollut ensi ilta Espoon kaupunginteatterissa, ja häntä haastattelee Julia Pajunen Espoon kaupunginteatterista. Oikein paljon tervetuloa. Tervetuloa vaan munkin puolestani. Täällä on siis Juha Hurme paikalla. Toimiiko mikki? Toimii loistavasti, kiitos. Ja kaikille kuuluu. Eli mä ajattelin, että me keskustellaan ensin vähän keskenämme tästä sun uudesta romaanista Suomesta, joka julkaistiin syyskuussa, ja sitten Harhamasta, joka pyörii meillä tuolla Espoon kaupungin teatterissa vielä marraskuun alkuun asti. Ja yleisö, jos haluaa esittää kysymyksiä, niin nostakaa vaan rohkeasti käsi ylös, tai sitten voidaan ottaa lopuksi vielä semmoinen hetki, että voi miettiä rauhassa ja kysyä sitten, niin pääsee keskusteluun kaikki mukaan. Eli sä, tällaisen pienenä johdantona, Juha on siis käsikirjoittaja, kirjailija ja ohjaaja sekä kolumnisti. Ja sä oot ohjannut 90-luvulta saakka eri teattereissa ympäri Suomea. Ja sun esikoiskirja Volvo Amazon julkaistiin vuonna 2007. Ja tää Suomi, joka julkaistiin nyt, on jo siis kuudes teos. Jos aloitetaan Suomesta, niin tää menee tavallaan kronologisesti. Koska nämä, tavallaan tässä Harhama ja Suomi liittyy vähän samaan ajankohtaan ja kuvaan ja linkittyy toisiinsa myös. Mutta ajetaan täältä kronologisesti 1800-luvun puolelta, eli Suomesta. Eli tämä Suomi on romaani, joka perkaa parisataa vuotta suomalaista kirjattua historiaa, etenkin kulttuurihistorian näkökulmasta. Eli kerrotko ihan alkuun meille, että mistä siinä on kysymys? Joo, no oho, niin. Sen verran pitää mennä vielä ajasta taaksepäin, että mä julkaisin vuonna 2014 semmoisen kirjan kuin Nyljetyt ajatukset, ja siinä tavallaan löysin semmoista tyyliä, jota mä ajattelin, että tää on aika mun omaa, eli se oli eräänlainen tietokirja enimmäkseen suomenkielisestä kirjallisuudesta, mutta myös monesta muusta, eli se on niin kuin kulttuuripoliittinenkin selonteko, joka oli puettu tämmöisen vaalusromaanin muotoon, kaksi soutajaisia jutteli. Ja se sai tosi kivan vastaanoton se kirja. Mä olin siitä ilahtunut. Ja sitten mä rupesin miettimään sille jatkoa. Lähdinkin rakentamaan tämmöistä niin kuin Nyljetyt ajatukset kakkosta, mutta se ei oikein luonnistunut. Mä en löytänyt silloin sitä jujuu, mutta mulla oli materiaalia, ja sitten kun mä katsoin, että mitä tässä tekisi, niin mä sain tämän idean, kun tavallaan niin kuin kaikki tiet johti jotenkin tälle alueelle, jota on vaan parisataa vuotta kutsuttu suomeksi, mutta niin jos me nyt siis ollaan, eli tämä nykyinen Suomen valtion alue, niin mä rupesin kirjoittamaan sitä esihistoriaa, ja unohdin koko soutajat, ja siitä siis syntyi tämä niemi, joka oli tavallaan tämän mutkan kautta, siis joka kertoo tämän alueen, joka ei ollut Suomi, vaan se on nykyisin Suomi, tai siis 200 vuotta ollut Suomi, tai 300 vuotta. Siksi sen kirjan nimi on Niemi, että se kuvasi tätä aluetta silloin, kun se ei ollut Suomi vielä, eli päästiin sinne Ruotsin vallan loppuun 1800-luvun alkuun ja lähdettiin niin varhaisesta kuin mistä nyt ikinä mitään tietoa on. Ja tämähän oli sit yllättävä menestys, tämä Niemi, eli se sai sen Finlandia-palkinnon ihan kelpokirja se minunkin mielestä on. Ja mun ei pitänyt kirjoittaa sille jatkoa, mutta sitten nämä asiathan ei mene sillä lailla kuin itse suunnittelee, vaan Tuomari Nurmio, siis suuresti kunnioittamani muusikko Tuomari Nurmio, otti mun yhteyttä siihen aikoin, kun se Niemi julkaistiin, vähän ennenkin sitä, ja ehdotti sellaista yhteistyötä, että ruvetaan keksimään tuolle Itämeren suomalaiselle runoudelle ja Elias Lönnrotinista aineistosta
kokoamille taidekirjoille, Kalevalle ja Kantelettarelle arvokkaita teoksia nekin. Niin tämmöisiä uudenlaisia käyttöliittymiä, ja me jopa perustettiin firma. Se on tuottanut pelkkää tappioa, mutta niinhän kaikki firmat oikeastaan tuottaa. Mutta se on ollut hyvä firma kuitenkin ja toimintakykyinen. Ja silloin sitten tuli tämä ajatus, että tämän, siis sekä siitä runoudesta on niin vääriä käsityksiä, ja eri toten sitten, kun Lönnrot ja kumppanit 1800-luvulla valehteli, että se on suomalaista ja kertoo Suomen historiasta. Siis Elias Lönnrot on hyvin kunnioitettava henkilö, mutta että niin kuin heillä oli rajalliset tiedot ja tietyt poliittiset tavoitteet sitten sumensi niin kuin arviointikykyä myöskin. Ja nämä valheet on ollut kauhean pitkäikäisiä edelleenkin, niin kuin näitä väärinkäsityksiä on paljon, niin Nurmio ehdotti, että mä kirjoittaisin kirjan, joka oikoo näitä juttuja. Ja koska mä en todellakaan halunnut kirjoittaa mitään kansanrunouskirjaa, mulla ei ollut mitään sellaista ideaa, niin mä halusin käsitellä näitä asioita laajemmassa kontekstissa. Ja sitten kun mä mietin, mikä se laajempi konteksti on, niin mä ymmärsin, että sittenkin mun kannattaa kirjoittaa sille Niemelle jatko. Ja se on tämä Suomi, eli tämä Niemi ja Suomi on parivaljakko, niin se on yhtään päällekkäistä tietoa, ne täydentää toisiaan. Mä halusin, että Suomi toimii kahdenlaisille lukijoille, sekä niille, jotka on lukenut Niemen, se on aika suuri joukko, koska sitä kirjaa myytiin paljon sen Finlandia-palkinnon siivittämänä, mutta ehdottomasti myös niille, jotka eivät ole sitä lukeneet, että se on itsenäinen. Ja sen tähden tämä Suomi-kirja lähtee taas aikojen alusta, se käsittelee myöskin ne jaksot, mitä Niemessä käsiteltiin, mutta niin kuin uusin näkökulmin ja tietenkin lyhyemmin. Ja sitten painottuu näihin, minkä sä mainitsit, 1800-luvun alusta tähän nykypäivään asti. Eli se on tällainen minun käsitykseni siitä, miten tämä maa kulttuurisesti on muotoutunut, ja se perustuu kuitenkin niin kuin tutkittuun tietoon ja sitten mun keksimiin vitseihin, että se on kuitenkin niin kuin hauska ja kepeä kirja, ja sitä oli myöskin tosi kiva kirjoittaa, ja ilman muuta siis siellä sitten, kun kurvataan tuonne 1900-luvulle, niin myös Suomi-kirjassa on mainittu tämä maaginen kirjailija, jonka oikea, sekä ei ollut hänen oikea nimi, mutta joka tunnettiin nimellä Algot Untola, jonka tunnetuin nimimerkki oli Maiju Lassila, ja joka avasi pelin nimimerkillä Irmari Rantamalla, ja juurikin tällä Harhama-teoksella, josta mä dramatisoin tämän Espoon teatterin esityksen. Tämä Irmari Rantamalla säilyi hänellä kuolemaan asti, väkivaltaiseen kuolemaan asti nimimerkkinä, että hän ei pelkästään käyttänyt sitä tämän Harhaman yhteydessä. No mut siitä Suomesta sit sen verran, se on niin tämä kysymys, kun Niemestäkin kiisteltiin, että onko se romaani, että oliko se oikein, että se voitti kaunokirjallisuuden Finlandia-palkinnon, että olisiko lajityyppi ollut toinen. Niin nyt se on ihan selvää, että sana romaani tarkoittaa jotain muuta kuin nämä mun kirjoittamat historiikit Niemi ja Suomi. Mutta tässä ihan tietoisestikin mä oon pyrkinyt semmoiseen lajityyppi, jota ei oikein olemassakaan. Eli missään nimessä myös kumpikaan näistä kirjoista ei ole siis tietokirja, joka tarkoittaa sitä tietokirjaa, että se on oikeasti kirjoitettu vakavin mielin. Mä en ole kirjoittanut vakavin mielin. Ja siinä on niin kuin lähdeluettelo, siinä on viittaukset. Eli se on tavallaan aika lähellä tieteellistä tekstiä. Sitä tapaa, miten tieteestä kirjoitetaan. Ja mä rikon koko ajan tätä sääntöä. Eli esimerkiksi tässä Suomessa on tämmöinen juttu, et mä asun Tampereella ja mä oon viettänyt nuoruuteni Paimiossa, niin kun mä kirjoitan Suomen historiasta, niin mä painotan puolueellisesti Paimioa ja Tamperetta. Ja se on tavallaan lukijalle tämmönen niin kuin lepposa tunnustus siitä, että ei tää yritä olla niin kuin nyt mikään viimeinen totuus näistä asioista, vaan avata mielenkiintoisia näkökulmia. Tää on niin kuin Juha Hurmeen lempeitä ajatuksia tästä maasta, ja ideana ei ole niin kuin vyöryttää niitä lukijalle sillai passivoida lukijaa, vaan niin kuin ärsyttää lukijaa miettimään, minkälainen on minun Suomeni. Juhan Suomi näyttäisi tältä, hän on kirjannut sen noin, mutta mitä mä ajattelen näistä asioista. Mutta siinä mä oon niin kuin tarkka, ja siinä mielessä nämä mun kirjat on tietokirjoja, että silloin kun mä kerron niin kuin faktoista, olemassa olleista ihmisistä, tapahtumista, niin mä olen kaikki
tietoni kerännyt luotettavimmista, uusimmista tieteellisistä lähteistä, että mä en niin kuin satuille sinne mitään fiktio. Mutta sitten tyyliin, niin kuin mä vaikka, nyt on Aleksis Kiven päivä tulossa ja mä oon koko päivän ollut niissä puuhissa, mä päsmäröin tuolla siis valtakunnallisen 7 veljeksen 150-vuotisjuhla, joka pidetään Klaukkalassa, ja se myöskin striimataan, niin kuin ajan tapaan kuuluu, niin kuin tämäkin tilaisuus striimataan, niin kun mä Suomessa kirjoitan Aleksis Kivestä, niin tuossa kirjassa on semmoinenkin lause, että 7 veljestä on parempi eepos kuin mitä me suomalaiset ollaan ansaittu. Niin tää on tietenkin semmoista tekstiä, mitä tietokirjas ei voi olla. Mutta noissa mun tapa kertoo just näin, niin tavallaan mä niinku sillai iloisin mieli niinku härnääkin katsoin ja miettii, että mitäs tääkin lause tarkoitti. Ja pitäisikö mun ehkä loukkaantua tästä lauseesta. Ja näin, että niin semmoista. Mä oon kutsunut, Suomen Kuvalehti teki jutun näistä mun viime aikojen tekemistä, julkaistaan nyt perjantaina, mutta mä luin sen jutun, niin siellä löytyy tämä mun luonnehdinta, että Niemi ja Suomi ja nyljetyt ajatukset on mun näkökulmasta, kuuluu semmoiseen kategoriaan kuin vessakirjallisuus. Ne on vessakirjallisuutta ja sillä tarkoitan sitä, että ne on niin kuin hyvän tuulisia juttuja, jotka toimii kyllä alusta loppuunkin, mutta ne toimii myös siten, että avaa sen kirjan mistä vaan ja lukee huvikseen vähän matkaa, niin pääsee niin kuin kärrylle, asia on selvä ja sitten voi taas seuraavan kerran, kun tulee hätä, jatkaa joko samasta kohdasta tai sitten jostain toisesta kohdasta. Musta tässä on hämmästyttävä yhdistelmä nimenomaan niin kuin asiaa ja jotenkin paketoidaan sellaiseen pakettiin, että sitä ei niin kuin lue kuin tietokirjaa, koska se on niin hauskaa. Et mä oon esimerkiksi istunut noita kotimaisen kirjallisuuden kursseja ja opiskellut Kalevalan historiaa, mutta musta tuntui, että Suomen kautta mulle jäi päähän paljon enemmän kuin tavallaan niillä virallisilla luennoilla aineista. Tässäpä se ongelma. Tämä on oikeastaan juuri se seikka. Mä palaan vielä tähän tuomarin nurmioon, että me siis ei suinkaan väitetä, että mulla on keksitty ruuti uudelleen, kun me korostetaan niin kuin sitä, että tähän Kalevalaan pitää tarttua vähän uusin ottein, mut siinä me ollaan oikealla jäljellä, että siitä on tehty niin väärällä tavalla pyhä kohde, että se on tavallaan oikeutettu niin kuin semmoinen talismaani, joka voi seistä kirjahyllyssä ja siihen ei tarvitse koskea, että sitä vaan hypelöidään tai jotenkin katsellaan, korkeintaan luetaan muutama rivi, niin me on niin kuin klubitoiminnalla ja erilaisin hankkein ja sitten on mun kirjan keinolla yritetty oikeasti niin kuin muistuttaa, että se on jännittävää ja hurjaa ja siellä on niin kuin oikeita aarteita ja se on juurikin, mä oon myös istunut noilla samoilla luennoilla kuin sinä, mä oon opiskellut kirjallisuutta yliopistossa se on hämmentävää, miten systemaattisesti niin kuin hyvällä tarkoituksella sitä Kalevalaa on tapettu niin, että se on tuntunut, siis mä lusin niitä luentoja 80-luvulla, niin mä ajattelin, että mä en tohon vitun Kalevalaa koske ikinä, kunhan mä saan tämän tentin läpi, koska se tuntui niin kuoliolta ja siis ihan umpikujalta. Se ei ole sitä. Ja toi Suomi yrittää niin kuin ihan hyvin perustein kertoa, että siellä on niin kuin valtavia aarteita, kun vaan jaksaa vähän raaputtaa pintaa. Minusta tässä on kiinnostavalla tavalla tuossa Suomessa näkyy myös kielen evoluutio. Että sä sekoitat kielessä tavallaan sellaista mennyttä ja kerrot myös niin kuin suomalaisten sanojen etymologiaa. Ja sitten on myös tosi nykyilmaisuja siellä seassa. Niin millaisena sä näet tämän suomen kielen evoluution sieltä 1800-luvun lopusta tähän aikaan? Ja sitten ehkä mä ajattelin, kun nykyään aika sellainen uhkapuhe siitä, että englannin kieli jyrää kaikki muut maailman kielet, niin miten sä näet suomen kielen nyt tai tulevaisuudessa? Tämä on niinku todella monipiippunen asia. Tässä välissä sanon introksi tähän vastaukseen sun kysymykseen, että mulla sattui tämmöinen hyvä tuuri tässä, että mä sain työpaikan, joka auttoi mua myöskin vähän tämän koronakurimuksen yli, koska mähän olen kuitenkin päätoiminen teatterin tekijä ja myöskin menetin paljon tuloja, niin kuin niin monet sadat tuhannet suomalaiset tässä, että ei sillä tavalla entäs sen kummemmin surkuttele, pärjäsin kuitenkin, mutta siis
mulla oli tämmönen, tai on parasta aikaa päällä tämmönen duuni, mitä mä oon tehnyt nyt jo 1,5 vuotta. Mä oon Kansallismuseon palkkalistoilla. Ja siellä siis uudistetaan perusnäyttely niin kuin lähtien niin sanotun keskiajan alusta 1100-luvulta itsenäistymisen alku, eli 1917. Ja mä oon siis sen näyttelyn yksi käsikirjoittajista, että mä oon ollut suunnittelemassa, mitä sinne tulee, ja sitten mä vastaan isosta osasta niitä tekstejä, ihan niitä viimeisiä tekstejä, jotka jää joko luettavina tai sitten audioina sinne näyttelyyn. Ja tämä työ on sillä loppusuoralla, että ihan viimeisiä viilauksia tehdään näihin sisältöihin, ja helmikuussa tämä avataan, tämä näyttely. Niin tuossa mielessä tuo Suomi-kirja pitää sisällään myös, niin kun, ja mä hyödyin siitä Kansallismuseon kanssa, niin siellä on hienoja asiantuntijoita, niin mä sain tosi hyviä näkökulmia, ja ehkä juuri siksi mä otin suomeen myös tämän kielen kehittymisen, koska se on yksi tärkeä teema siinä näyttelyssä, että tavallaan niin kuin tuossa Suomessa mä sain hyvää sivutukea ja myötätuulitukea niin kun tutkia noita asioita. Ja nyt on siis todellakin näin, että suomen kieli on ihan yhtä vanha kuin muutkin maapallon kielet, eli me voidaan perustellusti sanoa, että ainakin 100 000 vuotta. Eli kielethän lähtee myöskin samasta suonesta, siellä on myöskin sana evoluutio kuvaa hyvin, miten ne risteilee ja vaikuttaa toisiinsa. Meillä on hyvin tarkkaa tietoa siitä, se on jännää, miten kieli tiede pystyy tutkimaan, kun arkeologit siis tutkimaan kieltä ja sen juuria. Eli noin 6000 vuotta sitten oli olemassa uralilainen kantakieli, jossa oli jo, josta meidän suomen kielemme sitten selvii, tai siis kulkee sellaiseksi, kun me sitä nykyisin käytetään. Ja siellä on parisataa sanaa, jotka on nykykäytössä yhä. Ne on monesti yksitavuisia sanoja, kieli on silloin yksinkertaista, mutta ne on hyvin yleisiä. Monet nyt mulla tuli oikeasti kielilukko, pronomineista, niin aivan, niin kuin vaikka hän tulee jo siis sieltä, niin tosi kaukaa ja tällainen. Mutta sitten nyt on siis tilanne se, että 6000 vuotta sitten suomen kielellä oli jo siis 100 000 vuoden juuret. Eli että se tulee sieltä, siis silloin kun ihminen, siis silloin ikiajoissa rupesi erkaantumaan muista eläimistä ja alkoi kommunikoida tehokkaammin, siellä on kielten juuret ja sieltä ne niin kuin lonkeroi tänne päin ja haarautuu. Ja sitten, no mutta yksinkertaistamisen vuoksi, niin lähdetään nyt sitten 6000 vuotta sitten, jolloin tätä kieltä siis puhuttiin nykyisen maapallon kartan mukaan niin kuin syvällä Venäjällä, eli Uralvuoriston länsipuolella, ja hyvin lähellä sitä kuuluisaa Volgan mutkaa, mikä on ihan oikea määritelmä, että siellä on ikään kuin tämä kielikoti 6000 vuoden takaa, eli 4000 vuotta ne meidän ajanlasku alkuu. Ja pikkuhiljaa pronssikaudella, eli noin 3000 vuotta sitten, tämä kieli kauppaverkkoja pitkin kulkeutui Itämeren alueelle. Ja siitä, sen kielen haaroista syntyi siis vepsä, viro, saame, suomi, eli niin sanotut Itämeren suomalaiset kielet. Saami harautui vähän aikaisemmin kuin muut, siksi se on poikkea samasta juuresta, mutta näin. Ja tämä on siis tärkeää, että ihmisiä tuli sieltä ihan vähän, eli sieltä ei tullut hirveästi geenejä. Mutta sieltä tuli kieli, eli sieltä ei niinku vaeltanut mikään Suomen kanssa Suomeen, vaan täällä oli koko jääkauden jälkeen 10 000 vuotta asunut populaa, jotka puhuu muita kieliä. Ja niinpä siis meidän suomen kieli on aika, tavallaan kielten historiassa se on maahanmuuttajien tuomaa tuontitavaraa 2000 vuoden takaa. Eli Suomen alueella ei ole puhuttu suomen kieltä kuin noin 2000 vuotta. Ja se tarkoittaa, että se on aika uusi juttu, eikä se ole erityisen suomalaista. Eli se on ihan perusteellisesti voi sanoa, että se on maahanmuuttajien tuomaa kieltä, joka sitten voitti kielitaistelun. Eli niin sanottu ruotsia, eli muinaiskandinavia, on puhuttu tässä maassa kauemmin kuin suomea. Sen juuret on niin kuin pidemmällä, ja tämä on myös hyvä muistaa silloin, kun vihataan ruotsin kieltä. Että se perustellusti voidaan sanoa, että se on alkuperäisempi kieli täällä, missä me asumme, kuin se suomen kieli. Ja koko ajan, siis 2000 vuotta sitten täällä puhuttiin kieltä, joka muistutti enemmän saamea, nykyistä saamea, joka on siis säilynyt, kuin tätä suomen kieltä. Ja se on muuttunut tällaiseksi, mitä minä nyt puhun ja te puhutte,
ja miten nyt täällä puhutaan, hinkkaamalla ruotsin kielen kanssa, eli saamalla hirveän määrän siis tässä kanssakäymisessä sanoja, käsitteitä ja muotoja indoeurooppalaisista kielistä, jotka haarautuu paljon aikaisemmin kieliperheestä erikseen kuin se 6000 vuotta sitten. Ja toisin sanoen tämä elävä suomen kieli on koko sen olemassaoloajan, sen 6000 vuotta, milloin siitä 4000 vuotta siitä pätkästä sitä puhuttiin muualla kuin nykyisen Suomen alueella, ja noin viimeiset 2000 vuotta tätä kieltä on puhuttu Suomessa ensin pelkästään rannikkokaistalla ja sitten myöhemmin sitten laajemmin muiden kielten rinnalla. Koko ajan se kieli on muuttunut. Ja hyvä esimerkki on lukea Mikael Agricolan tekstejä. Mikael Agricola kristillisten tekstien käännöksissään 1500-luvun puolivälissä kirjoitti suomeen sitten, kun sitä silloin puhuttiin. Meidän on hyvin vaikea ymmärtää siitä kielestä kaikkea. Jotakin me ymmärretään siitä. Ja se on vaan se todiste, että miten nyt tämä viimeinen 500 vuotta on muuttanut kieltä. Ja kieli muuttuu sen tähden, että muut kielet vaikuttaa siihen. Eli nyt tämä tämmöinen hysteerinen pelko, että tulee joku kieli ja muuttaa suomen kieltä, niin se on liioteltua. Se perustuu tämmöiseen niin kuin tietämättömyyteen, niin kuin niin moni ärhäkkä reaktio perustuu. Kielen pitää muuttua ja kehittyä koko ajan, mutta tämä on, kuten sanoin, monipiippunen kysymys. Eli nyt on toinen asia se, että nykyteknologian ja tämän globaalin maailmankulttuurin vuoksi meillä ei pelkästään biodiversiteetti eli luonnon monimuotoisuus hävii, vaan meillä on menossa kielten joukkotuho. Eli maapallolla puhutaan tällä hetkellä noin 6000 kieltä ja niistä 4000 on siis kuoleman vaarassa. Ja ne on siis pieniä kieliä, mutta se on tosi tärkeää, koska mikään kieli ei palaudu toiseen jäännöksettä. Jokaisella kielellä on niin kuin semmoista pääomaa ihmiskunnan kokonaisuudelle, mitä mikään muu kieli ei voi korvata täysin. Ja tämä on niin kuin ihan olemassa oleva ongelma. Nyt on näin, että tässä laajassa katsonnossa suomen kieltä puhuu noin 5 miljoonaa ihmistä tällä maapallolla. Se on valtava puhujamäärä tässä. Et meillä on nämä muutamat valtakielet, joiden puhuja on niin kuin miljardiluokassa tai näin. Ja niin kuin Kiinan kieli, Intiassa puhuttavat kielet, englanti kuuluu niin kuin tähän ryhmään. Mutta sitten suomen kieli 5 miljoonine puhujineen tulee niin kuin vahvasti kärjessä siellä kärkipäässä. Et kuitenkin nämä niin kuin valtaisat niin kuin massakielet, niitä on niin vähän. Ja se on niin kuin elävä ja vahva ponsi. Meillä ei ole mitään syytä olla huolissaan suomen kielestä, mutta sen sijaan meillä Suomessa on syytä olla erittäin huolissaan niistä 5 saamen kielestä, mitä tässä maassa puhutaan, joiden puhujia kullakin kielellä on satoja tai korkeintaan 1000. Ja me todella kauniista ja arvokkaasta suomen ruotsista, joka on sitten, kun suomen ruotsia käytetään Suomessa lähinnä tällä rannikkokaistalla, silloin pitkät, lähes 1000 vuoden, hyvinkin 1000 vuoden juuret tässä maassa, ja se on niin kuin eriytynyt riksvenskasta aika paljon, siis lausuntatapaut myöskin, niin kuin tietty sanasto ja muu, se on ikään kuin muuttunut omaksi kielekseen, ja puhujia on kuitenkin vain muutama 100 000, se on uhanalainen kieli, ja et ihminen, joka rakastaa kieltä Suomessa, niin toki hänen pitää vaalia suomen kieltä ja pyrkiä sen monipuoliseen käyttöön ja harrastaa kirjallisuutta ja mitä ikinä sen kielen eteen voi tehdä, mutta huolta hänen pitää kantaa suomen, ruotsista ja saamen kielistä. Suomen kielen suhteen hän voi olla varsin lepposalla mielellä. Mä rakennan tässä nyt sillan unohtuneisiin asioihin ja unohtuneisiin teoksiin, eli Harhamaan, joka on siis Irmari Rantamaalan nimellä 1909 julkaistu romaani, jossa tässä ensimmäisessä osassa on 1100 sivua, johon tämä nyt Espoon kaupunginteatterin tehty esitys perustuu. Eli mä oon käsittänyt, että sulla on tällainen unohtuneiden teosten projekti, johon tämä Harhama nyt liittyy. Se nousi pintaan jo siellä nyljetyissä ajatuksissa, mutta itse asiassa se nousi mun teatteritöispintaan jo paljon aikaisemmin. Eli siihen lähti oikeastaan ensin ihan sellainen taktiikka, että mä ajattelin nuorena teatterintekijänä ihan laskelmoin, että on järkevää ja kiinnostavaa ja kaupallisestikin mielekästä
tehdä esityksiä aiheista, joista muut ei tee aiheita. Tai siis esityksiä. Eli mä rupesin niinku ihan tietoisesti miettimään, että okei, nyt tehdään tämmöisiä esityksiä, mä haluan tehdä jotain toisenlaista ja aloin niinku kaivella mahdollisia lähtöjä ja myöskin omiin käsikirjoituksiin, joita mä oon tehnyt niinku jo 30 vuoden ajan kuitenkin kirjoittanut näytelmiä myös itse tarvittaessa. Niin lähtenyt, että et se on niinku, niin ihan kylmästi ajatellut, että et se on semmoista urankin tekemistä ja tavallaan niinku mulle on etua siitä, että mä tuon jotain tuore tavaraa, siis vaikka se olisi niinku ikääntynyt juttu, mutta joka on niinku päässyt unohtumaan. Ja totta kai mun kriteeri oli se, että mä hain asioita, jotka mun mielestä oli tosi hyviä, että oli tämä kysymys, että miksi tästä ei enemmän tehdä, miksi ei joku muu tee. Ja myöhemmin sitten, eli nyt mä niinku puhdistan tätä omaa menettelyyden jeesustelusta sanomalla, että mä itsekkäästi pyrin omaan hyötyyn tässä alun perin, eli pyrin niinku etenemään uralla ovelasti, mutta sitten myöhemmin olen huomannut, että tämä on myöskin niinku kulttuurityötä, että tämä on tavallaan semmoisen diversiteetin puolustamista, ettei me unohdettaisi näitä tärkeitä asioita. Ja ilman muuta niinku se, että mä tuomarin Nurmion kanssa niinku haeskelen kaikkea jännää tuon kansanrunouden piiristä, niin kuuluu tähän samaan ilmiöryhmään, että me yritetään nostaa semmoista esille, mikä siellä on jäänyt syrjään syystä tai toisesta ja monenlaiset muut työt, mitä mä oon puuhannut, ja olen sitten ilomielin ymmärtänyt, että tämä ei ole pelkästään mun itsekästä urailua, vaan että täällä on tämmöinen niin kuin laajempi merkitys niin kuin muistuttaa, että meillä on aarteita ja meillä on myöskin niin kuin kätköön jääneitä aarteita, ja sillä tavalla niin kuin rikastaa tätä kenttää. Ja siitä on ehkä tullut mulle semmoinen vähän jopa niin kuin elämäntapa, mikä ei ole kiva. Mä siis enimmäkseen olen kotona ja luen kirjoja. Ja niinpä tämä koronahomma ei ole hetkauttanut vaan mitenkään, koska edelleenkin voi istua kotona ja lukea kirjoja. Niin se on paras paikka pandemialle. Ja sitten mulla on toinen harrastus, mä juoksen ja kävelen metsissä. Sekin on erittäin ok korona-aikana. Niin mä oon voinut tätä harjoittaa elämääni sen kummemmin muuttamatta elämäntapojani tämänkin kauden aikana. Mutta oikeastaan niin kun, nykyisin kun mä herään aamulla, niin mulla on kuitenkin se tavoite, että minkäs haudatun aarteen mä nyt löytäisin. Eli mä oon niin kun semmoinen kadonneiden kulttuuriaarteiden metsästäjä. Et siitä on tullut mulle ammatti ja musta se on hyvä ammatti. Ja mä toteutan sitä kirjailijana, mä toteutan sitä teatterintekijänä. Ja niitä aarteita ihan älyttömästi. Siis tavallaan, ja kun pääsee niinku jyvälle tästä hommasta, niin huomaa vaan, että on niin paljon, mikä vaan hävii niinku semmoista yleisestä huomiosta. Ja meillä on kuitenkin valtavan hyvät arkistot. Mä oon siis nämä paksut tietoiset kirjani Niemi ja Suomi kirjoittanut käymättä kertaakaan missään arkistossa, vaan mä oon meillä on ihan valtava kulttuurilaitos ja aarre kirjastoissa, niin kuin tässä, missä me nyt ollaan. Niin käytännössä Tampereen pääkirjaston Metso on tarjonnut kaiken tiedon, mitä mä oon tarjonnut Niemi- ja Suomi-kirjoihin. Eli meillä ei ole ongelma se, ettei olisi tietoa. Meillä on ongelma se, että me ei osata eikä jakseta hakea sitä. Mä oikeastaan tämmöinen aika pitkälle teen samaa työtä kuin kirjastohoitajat. Eli mä oon niin kuin informantti, että mä suosittelen hyllystä, että vedäs toi. Mutta mä teen sen niinku kirjan muodossa. Näin. Niin, kyllä mä sanoisin, että tämä Harhama on suuri palvelus, mitä tälle Irmari Rantamalan romaanille on tehty. Se on siis 1100 sivua. Itse vähän epäluuloisena tartuin. Sillä on sietämätön tapa kirjoittaa niin, että se laittaa jokaisen lauseen perään 3 pistettä. Joo, se on niin uskomatonta myöskin. Se tavallaan ehkä kertoo sitä, hänhän kirjoitti käsin. Hänellä oli kauhea kiire ja niin kuin hän itsekin sanoo, koska toi Harhama on ihan niin kuin taatusti pitkälle oma elämä kerrallinen teos. Senhän paljastaa niin kuin monessa kääntässä, sen paljastaa myöskin tutkijan elämänsä. Niin hän ei ole, niin kuin, Harhama kertoo siitä, että ei voi olla varma mistään, vaan ihminen koko ajan niin kuin voi kelata, että okei, se on näin, mutta seuraavana päivänä ajattelekin päinvastoin. Niin jotenkin ne 3 pistettä hän kuvaa sitä, että kaikki ajatukset jää kesken.
Et yksi ajatus tulee, mutta sitten tuleekin seuraava. Jos nämä kolme pistettä ottaa harhammasta pois, niin se on vain 700 sivun paksuinen kirja. Siinä on 400 sivun verran niitä pisteitä, väitän. Valehtelematta varmasti näin on. Se itse asiassa viittasitkin, että se harhama on oma elämän kerrallinen kirja. Eli siis taustalla on Algot Tietäväinen, Algot Untola, Maiju Lassila, Ilmari Rantamala. Hänellä on ollut yli, onko niitä ollut 7 vai 8 nimeä, jolla hän on kirjoittanut. Niin se menee kuule, siihen pitää panna nolla, se pitää panna nolla perään, koska hän kirjoitti lehtiin. Ja niitä lehtiin muun muassa kokkolalaiseen, oliko se nyt sitten Kokkolan Sanomat ja sitten Porin Satakunta-lehteen, nykyisen Satakunnan Kansan edeltäjää, niin hän kirjoitti siis satoja lehtijuttuja 50 eri nimimerkillä. Et kun laskee nämä hänen nimensä, sitten hän käytti myös siviilielämässä, siis hän asui Ryynäbergin kadulla. Siinä on muuten hauska laatta, siinä lukee, että tässä talossa asuu Maiju Lassila ja Irmari Rantamala. Eli kaksi nimimerkkiä. Ja itse asiassa siellä asuu A. Rantanen, joka ilmoitti siis viranomaisille ammatikseen ulkotyöntekijä ja puhtaaksi kirjoittaja. Ja tässä oli sen verran siis totuutta, että hänellä oli tuolla Ruskeasuolla, eli takatakatöölössä, niin perunapalsta, joka oli hänelle tärkeä, vähän niin kuin siirtopalsta, siis tämmöinen siirtolaputaran esimuoto. Ja se oli hänelle tärkeä niin kuin myöskin ravinnon lähde, että hän viljeli siellä muutakin kuin perunaa. Ja sitten tavallaan puhtaaksi kirjoittaja viittaa tietenkin sitä hänen kirjailija-ammattiinsa, mutta todella siis hämäräperäinen Veikko. Hän jonkun aikaa asui Kouvolassa nimellä Väinö Stenberg. Eli hän ei siis oikeastaan, hän eli Algot Tietäväisenä, mikä oli hänen oikea nimi annettu siellä Tohmajärvellä, missä hän syntyi 1868, niin hän eli siis 19 vuotta sillä nimellä. Ja sitten hän tuntemattomasta syystä Sortavalan opettajaseminaarissa vaihtoi nimensä Algot Untolaksi. On arveltu, että hän siis orpoutui, hänen isänsä kuoli ja tämä perhe hajosi, kun hän oli 13 vanha. Niin, ja hän joutui siis niin kuin tämmöisen huutolaispojan nöyryyttävään osaan, että eka nimenvaihto olisi saattanut johtua siitä, että hän niin kuin halusi uuden identiteetin, koska hän oli joutunut niin kuin kerjäläisen positioon herkkinä nuoruusvuosina, mihin hän myöskin viittaa jopa harhamakirjassa ja muutamassa muussakin teoksessa. Ja sitten jotenkin tämä jäi sitten päälle, tämä nimenvaihto ja tämmöinen. Ja sä varmaan olit kysymässä hänen tiettyä elämäkertotietoja, niin mä arvasin näin. Ja, no niin, no mutta hän siis siirtyi 1900 vuoden paikkeilla, hän oli poukkoillut niin kuin sillä nimellä Algot Untola, kansakoulun opettajana, siis hän valmistui sieltä Sortavalla seminaarista opettajaksi, niin hän oli tehnyt sitä työtä eri puolilla Suomea. Mutta sitten hän kyllästyi siihen työhön ja vaihtoi niin kuin kokonaan noin 30-vuotiaana uraa. Eli siinä vuosisadan vaihteessa hän meni Pietariin ja hänellä oli siis täydellinen venäjän kielen taito sieltä Sortavallasta hankittuna. Ja hän opiskeli joitain irto-opintoja Pietarin yliopistossa. Ja niin kuin harhaman näytelmässä ja teoksessa kirjoitetaan, niin tämä hänen alter egonsa tekee samoin siinä teoksessa kuin hän itse. Eli hän rupesi liikemieheksi. Ja se ala, millä hän toimi, oli siis energia-ala, eli halot. Ja nyt halkokauppa ei ollut 100 vuotta sitten tai 120 vuotta sitten nappikauppaa, vaan Pietari oli yksi maailman suurimpia kaupunkeja, ja se oli puulämmitteinen, eli tavallaan siis niin kuin puu energian antajana, lämpöenergian antajana oli kaikki kaikessa. Eli se halkokauppa oli siis ihan valtavaa bisnestä, ja hän niin kuin myös keinotteli pörssissä ja toimi liikemiehenä. Mutta sitten, mikä myöskin kuvataan harhamassa, niin myös nämä oma elämäkerralliset tiedot kertoo, että hän niin kuin viehätty myöskin niin kuin jossakin määrin sosialismin aatteista, jotka silloin alko nousta pintaan, mutta hän ei osannut päättää. Ja tämä epävarmuus näkyy myös näytelmässä asti. Eli hän niin kuin mietti, että sosialismissa on puolensa, mutta hän koko ajan myöskin epäili ja kiinnostavalla tavalla myöskin ennusti, että se johtaa diktatuuriin. Eli hän niin kuin aika hienosti näkee siinä vuoden 1900 paikkeilla, miten Neuvostoliiton käy, miten Venäjän kävisi, jos siellä niin kuin siirryttäisiin
tämmöiseen valtion sosialismiin ja todellakin, niin kuin hän ei ikinä ollut sosialismi, hän on tämmöinen teoreetikko, joka mietti, olisiko se mahdollista. No mutta sitten on tämmöinen uumoilu, sen mä jätin niin kuin tuosta näytelmästäkin pois, koska mä jätin hirveästi asioita, harhamaromaani asioita pois tuosta näytelmästä, koska jotta ylipäätään syntyi jotakin, jota voi esittää määräajassa teatterissa. Ja siis niin, esitys kestää 2,5 tuntia, ei 7-8 tuntia. No nimenomaan, niin siis on tämmöisiä epäilyjä, että hän jopa vehkeili tämmöisten, tai oli jotenkin mukana siis tämmöisten niin kuin terroristien kanssa, että Venäjällään tapahtui siis poliitikkojen salamurhia ja tällaisia juttuja, ja tästä ei ole siis mitään varmempaa näyttöä, mutta oli niin tai näin, niin Japanin sota, joka oli vuoden 1905 juttuja, joka tapauksessa niin tuotti semmoisia mullistuksia myös näihin Algot Untolan, jolla oli siis venäläinen nimi siellä, eli hänellä oli taas salanimi, hän toimi Pietarissa ikään kuin venäläisenä liikemiehenä ja hänellä oli taas joku tämmöinen keksitty nimi siellä, ne romahdutti ne hänen bisneksensä ja hän siis niin kuin pakeni tämmöistä konkurssia Suomeen ja siinä vuoden 1905 paikkeilla niin palasi kansakoulun opettajaksi ja sai työpaikan Lohjalta. Ja siellä Lohjalla sitten hän ihastui Olga Jasinski-nimiseen naiseen, jota tässä harhaman näytelmässä ja teoksessa esittää Helga Esempio. Eli tämä Olga oli siis ihan suomalainen tyttö, Olga Laurel nimeltään, mutta hän oli puolalaisen aatelismiehen leski, siitä tämä sukunimi Jasinski, jota hän käytti. Olgalla oli 2 poikaa oikeassa elämässä siis, ja no nyt mä puhun vaan sitä oikeasta elämästä, enkä harhaamakirjasta, jossa näitä kuvioidaan näitä hommia tavalla tai toisella. Ja he päätti, tämä oli hyvin muodikas ajatus 1900-luvun alussa, he päätti uhmata vallitsevaa käytäntöä ja perustaa niin sanotun sivellisyysavioliiton, jota nykyisin kutsutaan avoliitoksi. Eli he ei ollut, tällä alkoi tuntollakin, hän oli eräänlainen kristitty elämänsä alusta loppuun, mutta hän, näitä aatteita oli paljon pinnalla silloin, eli ihmiset halusi kuitenkin, että täytyy olla niin kuin kirkon ja valtion rajat pitää olla selvemmät. Eli yhteiskunta oli kuitenkin silloin ihan läpi kristillinen ja kirkko niin kuin vaikutti kaikkeen koulutukseen ja kaikkeen vielä. Niin he siis rupesi avopariksi ja siitä tuli paineita sitten Alko Tuntolalle. Eli hän oli kuitenkin kansakouluopettaja ja hän sai sitten työpaikan Kaustisilta. Ja Pohjanmaalla ei katsottu hyvällä kansakouluopettajaa, jolla on siis avopuoliso. Ja tästä tuli paineita heidän suhteeseen. Olka sai uuden poikaystävänkin, syntyi tämmöinen kolmiodraama siinä, ja sitten Untola kyllästyi taas siihen kansakouluopettajan hommaan, ja hän siis rupesi politiikkaan. Eli hänestä ensimmäiset suomalaiset eduskuntavaalit lähestyi, nehän pidettiin 1907, ja ne kuuluisivat punaisen viivan vaalit, ja Untola siis värväytyi pakinakirjoitustensa kautta suomalaiseen puolueeseen, joka siis vastaa tavallaan kansallista kokoomuspuoluetta nykykartalla. Toki tämä poliittinen maailma on muuttunut, mutta se oli siis konservatiivinen porvarillinen puolue. Ja hän oli sen puoluepukari ja tämmöinen vaalipuhuja kierteli ja jätti ne opettajan työt myös tämän paineen, että hän on avoliitossa. Ja sitten tämä suhde Olga Jasinskiin siis kärjistyi niin kamalalla tavalla, että joulukuussa 1907 he vietti joulua yhdessä ja Tapanin päivänä tapahtui tämmöinen riita. Kukaan ei tiedä, mitä tarkalleen tapahtui, mutta riidan päätteeksi Olga Jasinski kaatoi rikkihappoa Alko Tuntolan sukupuolielimille, jotka tuhoutui kokonaan. Ja siitä on ihan tarkkaa siis lääkärin tietoa. Ja tämä on tämmöinen ihmeellinen ja kaamea käänne hänen elämässään. Ja tämä hirveä shokki tuotti tämän kirjailijan, joka sitten 10 vuoden aikana kirjoitti 50 teosta, hyvät ihmiset, 50 teosta, joista ensimmäinen Harhama 1000 sivua ja sen jatkossa Martva 1056 sivua. Ja sitten tulikin tulitikkuja lainaamassa, jossa hän vaihtoi tyyliä ovelasti. Tämä on todella kummallinen tämä hänen historiansa ja tämä on jotenkin, tällä ei pidä mässällä tällä rikkihappojutulla, mutta sitä ei
voi olla myös mainitsematta, koska se synnytti kirjailijan. Eli tavallaan hän joutui, ja se synnytti myös erakon, eli hän olisi menettänyt sukupuolielimensä, ja huomatkaa, että hänen keksimä taiteilija nimi Irmari ei on sukupuoleton. Se ei ole mies eikä nainen. Se Ilmarihan tulee meille itäsuomalaisesta runousperinteestä, Ilmarinen, Ilmajumala, Väinämöisen kaveri, se on mies. Mutta, oli uusi muoti nimi 1900-luvun alussa naiselle, Irma. Hän siis teki tämmöisen mutantin. Irmari-nimeä ei ole olemassa, hän keksi sen nimen, se ei ole mies eikä nainen. Hän ei ole enää biologisesti mies, kun hän kirjoitti esikoiskirjansa ja julkaisi sen. Ja myöskin on palattava tähän asiaan, tähän rikkihappojuttuun, kun miettii hänen seuraavaa nimimerkkiä, Maiju Lassila. Miksei hän olisi voinut olla sitten nainenkin, eli hän tavallaan niin kuin myös pelaa tämmöistä peliä sukupuolella, koska hän oli erässä mielessä sukupuoleton. Ja sinne Runebergin katu hän erakoitu sitten 1910-luvussa kirjoittamaan. Ja niin hullusti kävi siis, että tämä oikeistopoliitikko, jota siis julkisesti häväistiin, tämä vuoti julkisuuteen tämä rikkihappohyökkäys ja poliittinen kenttä oli kova silloin, niin kuin se on nykyisinkin, ja siis kilpailevien puolueiden lehdet siis vitsaili siitä, että hän on menettänyt sukupuolielämänsä. Niin se on yksi syy, miksi hän A. Rantasena eli eikä tavannut ketään Runebergin kadulla. Hän eli siellä kellariasunnossa, pikkupojat juoksutti hänen käsikirjoituksiaan, hän vaan kirjoitti viljellistä perunaa. Ja sitten, kun 1917 tilanne alkoi kärjistyä ensimmäisen maailmansodan köyhyttämässä Suomessa, vaikka Suomi ei siihen sotaan suoranaisesti osallistunut, niin olot oli kurjat. Ja tapahtui tämä asia, mikä ennen pitkään johti sisällissotaan, eli tapahtui tämmöinen valtava repeytymä niin kuin hyväosaisiin ja huonompiosaisiin, niin tämä merkillinen mies aktivoitu kirjoittamaan Työmieslehteen, joka oli sosialistien julkaisu. Hän ei kuulunut mihinkään puolueeseen ikinä, niin pakinoita. Ja sitten kun syttyi sisällissota, hän jatkoi niiden lehtikirjoitusten kirjoittamista Työmieslehteen. Ja kun se sisällissota päättyi saksalaisten miettämään Helsingin voitojuhliin, niin tämä henkilö sitten sai kuolemantuomioon ja telotettiin. Ja tämäkin on tätä hänen elämänsä niin kuin suurta ihmettä, että hän oli siis 10 vuotta aikaisemmin Suomen oikeistolaisimman puolueen aktiivitekijä ja hänet tapettiin toukokuussa 1918 vasemmistoterroristina ja väkivaltaa kiihottajana. Se on kiistanalaista, oliko hän sitä. Hän kirjoitti, hän ei osallistunut sotatoimiin mitenkään, mutta hän kirjoitti juttuja Työmieslehteen sottakeväänä 1918. Se riitti antamaan kuolemantuomion, joita, kuten tiedämme, annettiin aika helpoilla syillä silloin sinä keväänä. Ja tässä hänen kummallinen historia. Sitten voi sen verran jatkaa vielä, että koska hän ei ollut oikeistolainen, hänet tapettiin vasemmistolaisena, mutta hän ei ollut myöskään vasemmistolainen. Hänellä ei ole mitään vasemmistolaisia ohjelmatekstejä, hän ei kuulunut minkään puolueeseen, niin hänen asemansa on ollut merkillinen suomalaiskirjallisuushistoriassa, joka on poliittista niin kuin kaikki asiat. Mikään leiri ei ole ikinä voinut ottaa oikein omakseen tätä merkillistä miestä monine nimimerkkeineen. Ja väitän, ja tässä en ole yksin, Alko Tuntolan tuotannon kokonaisarvio on vielä tekemättä. Eli tavallaan hänen teoksiaan ei ole purettu. Mulla on se iso väite, että siellä on paljon enemmän kuin me on luultukaan. Esimerkiksi Tulitikkoja lainaamassakin on sellainen pelkistetty käsitys, että se on joku niin kuin veijaritarina. Se on sitäkin, mutta siellä on monikerroksisia syvyyksiä. Se on myös surrealistinen unikertomus. Ja itse asiassa näillä Maiju Lassilan nimillä julkaistuissa näytelmissä romaneissa on muun muassa niin kuin valtavan väkevä seksuaalinen pohjavire. Esimerkiksi semmoinen niin kuin näennäisen lepposa näytelmä, joka on nimeltään Kuin ruusut kukkivat, kuulostaa kauhean lempeältä. Se on kuvaus raaasta seksistä. Siis, ja se on niin kuin, siinä ei kuvata mitään yhdyntöjä, ei niin, mutta siinä kuvataan ihmisiä, joilla on valtava siis fyysinen kaipuu, siis tavallaan seksin kaipuu, ja tämä kun ruusut kukkivat itse asiassa, kun mietitään tarkemmin sitä lepposa kuulosta niin kuin otsikkoa, niin sehän
on myöskin, jos niin halutaan ymmärtää, hyvin seksuaalinen, kun ruusut kukkivat, eli tämmöinen aistillinen juttu. Ja siinä on, sit kun hän oli tämmöinen kummallinen humoristi, niin tässä nimenomaisessa näytelmässä, jota luultavasti seuraavassa kirjassani vähän käsittelen, niin siinä ihmisten himo toteutuu niin, että he raapii koko ajan itseään. Eli tämä kirjailija ei ole siis niin kuin, hän on siitä ovella, että hän ei kuvaa asioita suoraan, hän niin kuin vaatii meiltä myöskin niin kuin ymmärrystä. Että siinä on niin kuin luotu tämmöinen komediallinen kenttä. Hän on ohjannut näyttämään ohjeessa, että ihmiset niin kuin hirveällä tavalla kyhnyttää itseään kiimassa koko ajan sen näytelmän 2 tunnin keston. Tämmöisistä kirjailijoista mä tykkään. Niissä on niin kuin pureskeltavaa ja mietittävää ja mikään ei ole ihan itsestään selvää. Tässä on kiinnostavaa, että tällaisesta niin kuin materiaalista on nyt syntynyt niin kuin näytelmä, joka on kuitenkin 2,5 tuntia puristettu. Niin millainen prosessi sulla oli se, että kun sulla oli lähdematskuna 1100 sivua, josta sit piti alkaa niin kuin raakkaa sitä esitykseen. Millä perusteella sä valitsit sen materiaalin? Miten se kokonaisuus rakentui? Mulla oli semmoinen apu, että mä oon lukenut tämän kirjan ensimmäisen kerran 1995. Ja nyt mä oon lukenut sen 5 kertaa ja mä en aio ikinä enää lukea sitä. Ja nyt riitti. Ja mä olin ylioppilasteatterin taiteellinen vastaava, siis Helsingin ylioppilasteatteri on oikeutettu ainoana Suomessa tämän nimeen ylioppilasteatteri, eli juurikin sen. Ja mä kirjoitin näytelmän, joka on tavallaan semmoinen oikeastaan semmoinen ennuste, mitä mä myöhemmin rupesin tekemään. Mä kirjoitin siis Suomen historiasta, 1900-luvun alusta näytelmä. Mä halusin vaan tutkia sitä ja sitten mä kekkasin, että tämä ihmeellinen kaveri, josta mä jotakin tiesin, niin hän on niin kuin mainio ihminen edustamaan juurikin, että vaikka oikeistolainen, joka tapetaan vasemmistolaisena. Et mä ajattelin, että mä toin tähän näytelmään Terra Potaattis, jota esitettiin Mustikkamaan kesäteatterissa 1996, kyllä, mutta kirja mä luin 95, niin mä toin niin kuin yhdeksi hahmoksi tämän Alko Tuntolan hahmon. Ja silloin mä luin tämän Harhamman ja huomasin, että vau, että hän kuvaa justiin näitä vuosia. Ja sanoen, jo silloin 25 vuotta sitten mä oon kirjoittanut näytelmän, missä mä käytin Harhamaa raaka-aineena. Ja sitten mä tein nyt 2010-luvulla tämmöisen 6-osaisen teossarjan tämän Alko Tuntolan vähän tuntemattomimmista teoksista, niin kuin vapaille ammattinäyttelijöille, joista osa näyttelee siis tässä Harhamassa nyt, mutta he on siis tämmöisiä konkareita jo aikaisemmin tämän kirjailijan parissa ja mun parissa, niin siellä yhden, se oli niin kummallinen tapahtumasarja 1908, kun hänestä sitten tämän happohyökkäyksen jälkeen tuli sitten se kirjailija. Mä kirjoitin lyhyt näytelmän siitä nimeltä Sanamyrsky 2017, ja silloin mä toisen kerran käytin sitä Harhaman aineistoa raaka-aineena, kun mä kirjoitin näytelmän. Eli ennen tätä Espoolle tehtyä dramatisointia mä olin jo kirjoittanut 2 näytelmää Harhaaman romaanin aineistosta. Eli nyt kun mä lähditään tehtävää Erik Söderblomin pyynnöstä, niin mä olin niin kuin sillai jo asiantuntija. Mä tiesin suunnilleen, mitä mä haen. Ja mä rakensin tämän idean just sillä, että siitä valtavasta määrästä pitää niin kuin julmasti lyödä lakoon niin kuin kamaa, jotta syntyy jäntevä kokonaisuus, niin mä löysin tämän ratkaisun sitten vuosi sitten syksyllä, kun mä mietin tätä aihetta aktiivisesti ja luin sitten ehkä 4. kerran tämän Harhama-romanin läpi, niin että mä teen ekasta puolesta sen ATD-shown musikaalityyliin, jossa tämä henkilö niin kuin intoutuu aatteesta hylätäkseen sen kohta intoutuakseen seuraavasta, ja tämä toteutui tämä suunnitelma, ja sillä tavalla mä sain niin kuin 700 sivua, jos osaa heikkoa, niin hoidettua tunnissa tällä ATD-showlla. Ja tavallaan mielestäni niin kuin sen Harhama-teoksen niin kuin epämääräistä alkuosasta sain otteen sitä kautta. Ja sitten mä ajattelin, että sitten toinen puoli aika on tämmöinen niin kuin luukkunäyttämöön kirjoitettu, vähän vanha-aikaisella tyylillä tietoisesti esitetty juoninäytelmä, jossa kerrotaan sitten, kun se kirja jäntevöityy loppuun kohde, ja kerrotaan tämän kirjailijan Harhaman tarina, miten hän perkeleen voimavaroilla todella tekee sen käsikirjoituksen, miten hän menettää itseluottamuksensa ja tuhoutuu ja jotenkin sekoaa
ja raukee siellä lopuksi. Ja tavallaan tämä oli niin kuin se keino, millä mä pystyin kurittamaan sen 1056 sivua. Ja toki tämän tehtävän voisi tehdä vaikka millaisella tavalla, mutta kyllä mä oon tosi tyytyväinen tuohon lopputulokseen ja väitän, että oli siitä mitä mieltä vaan, niin se on niin kuin varsin asiantuntevasti valikoitu. Mä oon valmis kenenkään tahansa kans väittelee Suomessa, että tuohon näytelmään on niin kuin otettu sellaiset olennaiset asiat siitä jättiromaanista, vaikka on jätetty niin paljon pois monennäköisiä niin kuin juttuja, niin kun on nähnyt tuon näytelmän, niin aika hyvin tietää, mistä siinä romaanissa kerrotaan, vaikka romaanissa kerrotaan myös sadasta muusta asiasta, kuin mitä näytelmään ei haluttu mahduttaa mukaan. Ja se on hauska ajatella, että tämä on ollut tällainen unohdettu romaani, joka nyt kun meillä on tullut tämä esitys, niin yllättävän monet on sitten kuitenkin kertonut lukeneensa, kun tässä oli jossain vaiheessa epäilys, että sinä ja minä ollaan ehkä nyt ainoat, jotka ollaan luettu se. Mutta nyt on löytynyt paljon ihmisiä, jotka on oikeastaan lukenut sen. Ja tämä silloin julkaisu aikanaan tämä romaani aiheutti paljon julkista keskustelua, että on ollut tämmöinen debatti tästä romaanista. Niin mun mielestä on hauska nähdä, miten sitten kun otetaan kuitenkin klassikkoaseman saanut teoksen, että se kuitenkin elää sit siinä ajassa, mihin se tuodaan. Et se on mun mielestä yksi klassikon merkki, että se resonoi sit kuitenkin siinä ajassa, johon se tuodaan. Että Harhamas mun mielestä esityksessä on hämmästyttävää se, miten jotenkin tähän aikaan sopivalta se sit kuitenkin tuntuu. Et vaikka kuten johdannosta kuultiin, niin nämä ainekset on aika, ei ehkä tätä aikaa, mutta kuitenkin musta tuntuu, että nykykatsoja pystyy tosi hyvin eläytymään siihen, mistä siinä kerrotaan. Harhamalla on iso filosofinen ongelma ja hän miettii siis uskonnon olemusta. Hän miettii myöskin tällaisia rakenteita, kun pitäisikö yhteisvastuullisesti välittää kaikista vai pitäisikö vaan ajaa harvojen voimakkaimpien etuja ja sitä kautta kehittää tätä. Nämä on pysyviä asetelmia. Nämähän me tunnistetaan ja mä tuossa esityksessä ei ole tehty mitään modernisointeja, vaan se todella tapahtuu siellä 1900-luvun alun Suomessa, eli se niin kuin kerronnallisesti tapahtuu epookissa, vaikkei meillä ole mitään museaalista puuvustusta siinä, mutta kerronnallisesti ja selkeästi se on niin kuin muinainen esitys, mutta juurikin mä valitsin siihen asioita, jotka mun mielestä ovat säilyneet nykykeskustelussa ja kun siinä on vielä tämä valtava epävarmuus ja nyt sattuu vielä olemaan tämä koronan hämmennyksiin saattama maailma, niin mäkin joudun myöntämään, en voi sanoa iloisena, mutta toi näytelmä tuntuu niin kuin resonoivan ja tietenkin siinä on myöskin se, että toihan on niin kuin 10 taiteilijan eli näyttelijöitä, minä, säveltäjä, koreografi, visualistit, äänisuunnittelijat, luoma kollektiivinen teos sinne tihkuu ajan henkeä. Siis ilman, että se olisi joku mun suuremmoinen suunnitelma, että nyt juuri tehdään tämmöinen, että tällä tavalla tehdään, vaan siihen, tämä kollektiivi niin kuin tiedostamattaankin niin kuin tuottaa sinne eleitä ja asioita, jotka syntyy juuri tästä hetkestä. Teatteri on siitä hauskaa, että jos se tervein tavoin niin kuin rakennellaan niin kuin avoimin mieli, niin se kyllä heijastaa sitä omaa synnyinhetkeä. Vaikka olisi mikä Maija Poppanen työn alla, niin sinne tulee kuitenkin jotakin siitä. Mutta toi Harhama antoi siihen niin kuin hyvän kasvualustan, tämmönen, kun se kuvaa niin kuin ihmistä, joka on täysin niin kuin hukassa ja eksynyt sen kanssa, että mitä oikein pitäisi tehdä, miten tästä maailmasta saataisiin parempi. Harhamahan on siis idealisti, hän haluu ei vaan omaa hyvänsä, vaan tästä maailmasta paremman, mutta siinä idealismissa hän on todella avuton ja jopa tuhoisa. Niin kyllähän tämä on aika hyvä vertauskuva kelle tahansa meistä. Että tällä tavallahan me tässä kompuroidaan nykytodellisuudessa. Ja siinä mielessä tuossa nyt musta kävi näin. Nyt hei, mä paljastan salaisuuden. Sen ensimmäinen osa on teille uutta tietoa, mutta Julialle varmaan on tunnettukin, niin, tai hän tietää sen. Mä olisin sopinut Erik Söderblomin kanssa, että mä jatkan Espoon teatterissa, koska tuo teatteri on mitä mainioin, ja teen jutun muutaman ajan päästä sinne uuden jutun, ja me on palloteltu muutamilla aiheilla juuri tämmöisillä kadonneilla aarteilla, niin Erikkään ei tiedä, kukaan ei tiedä, niin mä aloin kuitenkin viikko sitten lukea kirjaa, minkä mä oon viimeksi lukenut 90-luvulla, eli 25 vuotta sitten, Harhaman jatko-osa Martva.
Ja siinäpä kirja, jota ei ole Juliakaan lukenut, koska se on, siis hän kirjoitti heti, kun Harhama julkaisti, hän kirjoitti 1056-sivuisen teoksen Martva, missä on tällainen jippo, että maailma, Suomen ja maailman puhtaimmat, terveimmät nuorison edustajat Martva Neito ja hänen miehensä Olavi tekevät elämänsä virheen, he lukee Irmari Rantamalan Harhaman ja menettävät elämänsä hallinnan. Ja sitten se kuvaa tätä heidän tuhoa. Ja nyt mä haluan tutkia, koska mä silloin 25 vuotta sitten ajattelin, että Martva on kyllä, että se Harhama oli jo niinku tavallaan pelottavan kaoottinen ja osin huono. Siinä ei ole kaikki asiat kohdillaan, mutta se Martva tuntuu ihan toivottamalta. Mä ajattelin, että mä kuitenkin nyt tutkin sen Martvan nyt tämän Harhamankin viisastuttamana. Se olisi mun mielestä sairaan hienoa, jos kahden vuoden päästä Espoon teatteri tekisi Martvan. Ja tää, kertokaa Erik Söderblomille, jos tulee vastaan, että tämmöisiä on nyt täällä. Mutta en voi luvata, että nyt täytyy todella katsoa, että löytyisikö sieltä se aines. Mutta musta se olisi vaan tosi tyylikästä, että Harhaman päälle tulisi vielä Martva. No näin hauska, kun musta tuntuu, että tämä teos on sellainen niin kuin itseään syövä käärme, että sieltä aina tulee niin kuin samat asiat jotenkin leipoutuu. Tässä on vielä tämmöinen, että nyt me ollaan jo nämä sivumäärät kerrottu tässä, eli Harhama 1000 sivua, Martva jopa vähän yli 1000 sivua, ja hän siis kirjoitti tuon Martva 5 kuukaudessa, hei. Eli kun Harhama julkaistiin juhannuksen tienoilla, niin joulumarkkinoilla tuli Martva 1050 sivua jatko, niin se on kyllä jotenkin ihan huimaa, niin kuin tavallaan jotenkin tuossa on niin kuin kiusaus kova, että voisiko sieltä löytyä, että pitäisikö jättää, mutta katsotaan kuinka. Mä ainakin alan odottaa. Mä ajattelin, että tässä vaiheessa voisi olla hyvä kysyä, että onko yleisöllä kysymyksiä. Nyt on mahdollisuus esittää. Kuule, monellakin tavalla, että niin nyt on näin, mitä ei ole oikeastaan vielä puhuttu tässä, ihan vähän sivuttu vaan sen, kun ruusut kukkivat näytelmän kohdalla. Hänhän kirjoitti sitten Maiju Lassilan nimimerkillä 1910-luvulla kymmenkunta näytelmää. Hienoimpia niistä on Ikiliikkuja, erittäin hyvä on myöskin Luonnon lapsia, kun lesket lempivät on hieno, Nuori mylläri. Ja vielä viisi muuta tuohon päälle. Ja hän on siis 1910-luvun, oli kaksi mestarillista näytelmäkirjailijaa Suomessa. Toinen oli Maria Jotuni ja toinen oli Maiju Lassila. Kaksi rouvaa siellä toimi. Ja nyt on ihan näin, että kun mä oon kuitenkin teatterialan opettaja ja sitten näytelmäkirjailija itsekin ja sillä tavalla perehtynyt draamaan ja elämäntyönä, niin ihan se tekninen taituruus, millä tämä Maiju Lassila kirjoittaa näytelmiä, on ohittamaton. Että meille teatterin tekijöille tämä Maiju Lassilan 10 näytelmän tuotanto on, hänellä on huikea sen muodon hallinta. Nyt on arveltu, että ennen kuin hän oli siis ollenkaan julkinen kirjailija, että opettajana, että hän olisi jo siis ohjannut näytelmiä. Eli mahdollisesti hän oli tämmöinen pöytälaatikokirjailija jo siis silloin 1900-luvun ekalla vuosikymmenellä, ennen kuin mitään oli julkaistu, niin tämmöistä uumoillaan. Se tiedetään, että hän varmuudella siis siellä Kaustisilla ohjas näytelmiä, niin kuin tämmöisen seurajantalo-tyyppiseen hommaan. Eli tämä on niin kuin yksi perintö, joka heijastuu mun tuotannossa ihan, että Maiju Lassila on tämmöinen niin kuin mestarillinen, hänen näytelmät on myös täynnä ohjeita, miten se pitää tehdä, niin ne on oikeasti niin kuin mä oon opiskellut niitä ja hyödyntänyt sitä niin kuin omaan estetiikkaan, että millä tavalla asioita voi kertoa. Hänellä on myös tämmöinen valtavan moderni piirre siis näytelmissään muun muassa, että hän laittaa ihmiset puhumaan niin kuin, ohi asian. Eli niinhän me oikeasti tehdään, eli kun ihmisen pitäisi sanoa vaikka
kertoo jostain tärkeästä asiasta, niin hän ei uskalla tai hän ei pääse. Niin Maiju Lassila on tehnyt niin kuin taidetta tämmöistä suomenkielisestä jahkailusta, suomalaisesta jahkailusta. Eli hänen henkilöt puhuu niin kuin näennäisesti puuta heinää. Ja tämä tuottaa myöskin tämmöisen modernistisen piirteen. Tämäkin on semmoinen, mihin nykytutkimus on ruvennut niin kuin huomaamaan. Että ne on itse asiassa, niin kuin, niissä on moninaisia arvoja, kun hän panee ne roolihenkilöt puhumaan välillä ihan dadaa, että ne puhuu niin kuin ihmeellisiä katkonaisia sanoja, niin niissä on tämmöisiä niin kuin soinnillisia, jopa graafisia arvoja siellä painetun teoksen sivuilla. Ja se on niin kuin, hän on niin kuin tämmöinen piilomodernisti, se on ollut mulle tärkeä oppi myöskin. Ja ehkä yksi asia sitten, hän on anarkistinen humoristi ja mä oon siis kirjailijana ja myös teatteritekijänä humoristi. Mua kiinnostaa semmoinen viisas nauru. Niin sitten mä oon saanut, sitä saa Aleksis Kiveltä valtavan määrän, mutta semmoista vähän ilkeämpää laatua ja ironisempaa laatua saa kyllä sitten tältä ihmiseltä, joka parhaiten tunnetaan Maiju Lassilana, niin kuin tosi ison määrän. Et mä oon saanut tämmöisiä suoria oppimääriä häneltä, mutta sitten mä oon itse asiassa niin kuin kaikissa näissä tietokirjoissa kirjoittanut jostain kulmasta, avannut hänen elämäänsä ja tää jatkuu, että mä omalta osalta pikkuhiljaa niin kuin yritä ratkaista tätä arvotusta. Arvotushan on mulle. Hän ilmeisesti niin kuin siviili-ihmisenä hän oli oikeasti myöskin tosi outo, kenties jopa hullu. Tosi outo tapaus ja hänestä myöskin, mikä on tavallaan viehättävää, niin tiedetään aika vähän. Eli hän on tämmöinen arvotus, joka on vielä niin kuin, jota ehkä ikinä pystytään ratkaisemaan. Niin tämä kiehtoo, että paljon olen tehnyt, paljon olen saanut, mutta paljon on vielä tekemättä ja paljon löytöjä löytämättä, että prosessi on kesken. Olisiko jollain muulla vielä kysyttävää? Nyt on mahtava tilaisuus. Mulla ei ole kysyttävää, mutta mä silleen sen muotoilla, että mä luin kerran jostain lehdestä, joka oli joku tämmöinen ehkä bibliofilinen julkaisu tai jotain, että siis siellä Kansallisarkistossa näitä hänen käsikirjoituksiaan, jotka on täynnä sitten semmoisia ohuita silkkipaperiliuskoja vielä, kuule, tämä oli hienoa ihan oikein, nyt on tilanne on siis se, että hän kirjoitti useita teoksia, joita on julkaistu ollenkaan, joiden käsikirjoitukset on olemassa, mutta kun hän siis 10 vuoden ajan kirjoitti käsin kaiken, mitä hän kirjoitti, niin hän kärsi reumasta, niin hänen käsialansa on muuttunut siis, sitä ei osata lukea. Eli siksi ei ole julkaistu näitä teoksia, että niistä ei kukaan saa selvää. Eli ne on niin kuin suoraa viivaa ja suttuu. Ja ne voi olla vaikka miten hyviä, niin mä olen ikään kuin lukenut tutkijoiden raportteja näistä ja ajatellut, että se asia ei tule hulluun hurskaamaksi, mä menen kattoon näitä kiinalaisia merkkejä silkkiliuskoissa. Tämmöinen on vielä, että kun sitten valkokaarti ratsasi se hänen Runebergin kadun luukkunsa, kun hänet oli pidätetty, niin väitettiin, että siellä oli säkillinen käsikirjoituksia, jotka poltettiin saman tien. Eli sen lisäksi, että arkistossa on tämmöisiä hieroglyfejä, joita osataan lukea, niin varmuudella, tästä ollaan niin kuin varmoja, hänellä oli materiaali, julkaisematon materiaali himassa, joka tuhottiin. Ja eli toisin sanoen, niin kuin tähän arvotukseen kuuluu myös, että hän kirjoitti asioita, joita ei ikinä päästä lukemaan, sitten saada selvää. Nyt tämmöinen on kerrottava tässä siitä hänen mahdottomuudestaan, eli hän käytti 5 eri kustantajaa, koska hän kirjoitti niin paljon. Muistaakseni se ennätysvuosi oli 1912, jolloin julkaistiin 10 hänen kirjoittamaansa teosta. Se on aika hyvä tahti, siis 1 vuoden aikana, niin ja näitä kustantajia oli paljon, niin muistaakseni se oli Karisto, hämeenlinnalainen edelleenkin olemassa oleva kirjan kustantaja, joka julkaisi jotakin hänen teoksistaan. Ja kun hän oli sitä mieltä, että se niin sanottu korrehtuuri oli luettu huolimattomasti, eli siihen painotuotteeseen oli päässyt virheitä, niin hän lähetti Kariston tämmöiselle toimitusjohtajalle 70 sivua mittaisen haukkumakirjeen. Ja tämä sivu on SKS, suomalaisen kirjallisuuden seuran, tämä siis kirje on SKS:n arkistoissa. Ja mä oon ehdottanut SKS:lle, jolle mä myös
johon mä kuulun suomalaisen kirjallisuuden seuraa, että tämä julkaistaisi omana kirjanaan, tämä Maiju Lassilan 70-sivuinen haukkumakirje. Mutta siellä ei ole innostuttu aiheelle, täytyy hiillostaa heitä taas. Et jos se joku niin kuin käsialan tutkija pystyisi avaamaan, että mitä siellä kenties on. Mutta todella niin hämmentävä hahmo. Haluaisiko joku vielä kysyä? Mä luulen, että tässä tuli jo tämmöinen skuuppi, että syksyllä 2022 nähdään Martva Espoon kaupunginteatterissa, mutta ehkä tässä välissä ehtii tapahtua vielä jotain, että onko sulla jo seuraavat sävelet selvänä, että kun nyt tänä syksynä tuli kirja ja esitys, niin mitä seuraavaksi? Joo, no ne ei ole mitään salaisuuksia, vaan ihan julkista tietoa. Mä tässä tulin tänään seuraavan näytelmäni tiedotustilaisuudesta Lahdesta. Lahdessa on tämä hieno, pieni, jäntevä, sinnikäs teatteri Vanha Juko siinä Rautatien katu 13. Ja mä teen sinne tällaisen ekologisia asioita käsittelevän vähän iltamarakenteisen kokoillan näytöksen, jonka nimi on Miksi ihmisellä ei ole häntää. Ja tämä on sillä tavalla tietenkin nyt kiintoisa aihe, että me tullaan siinä esityksessä myös miettimään tätä koronatilannetta, joka on yksi osa keskustelua, mitä ihminen käy muun elämäpiirin kanssa tällä maapallolla. Että se antaa nyt mahdollisuuden myöskin. Meidän idea, että se esitys tulee olemaan siis hyvin humoristinen, hyvin lepposa, ei missään nimessä tämmöinen uhkakuvainen tai syyllistävä, mutta siinä kuitenkin mietitään ihmistä eläinlajina, joka on yksi faktinen asia, että semmoinen ihminen on. Mietitään, mitä kaikkea kaunista siinä on ja mihin se meitä velvoittaa. Ja siis se on tämmöinen ekologisia asioita teatterin keinoin, iltamaviihteen keinoin pohtiva kokonaisuus. Niin se on mun seuraava teatterityö. Ja mä kirjoitan, no se kansallismuseon duuni on tavallaan niin kuin vielä vaiheessa. Ja sitten tietenkin ihan akuuttina nämä 7 veljeksen 150-vuotisjuhlat nyt lauantaina. Mutta sitten mä kirjoitan, mulla jäi tuosta. Mä pääsin vähän semmoiseen Alko Tuntola Irmari Rantamalla tahtiin tuossa viime talvena, niin mä kirjoitin vahingossa 2 kertaa liian pitkän kässäri tuo Suomi-kirjaan, niin mulla jäi 300 sivua yli hyvää tekstiä. Mä poistin sen itse siitä, mä halusin vaan tietyn paksuisen kirjan, niin mä teen siitä aineistosta sitä täydentää. Mä julkaisen nyt vihdoin viimein sitten Nyljetyt ajatukset osa 2 ensi syksynä, eli sen souturomaani mä toissa kesänä ystäväni kanssa sousin Ahvenanmaan ympäri tämmöisen eräretki soutureissun ja tavallaan samalla kun siinä Nyljetyssä ajatuksessa niin 2 soutajaa keskustelee niin kuin kiintoisista kysymyksistä, niin mä rakentelen tämmöisen souturomaanin ensi kesäksi ja sitten suuren rakkauteni Minna Kantin pariin sitten yliheittojuttuna ja Kuopion kaupungin teatterin palkkaamana niin teen syyskuuksi 2021 Kuopion kaupungin teatteriin kantaesityksen Minna Kantin myöhäisestä mestariteoksesta pienoisromaanista Agnes, joka on tosi hieno, jota ei ole ikinä teatterissa esitetty, mutta se on ihan dramatisoitavissa ja harhamaa verrattuna se on helppo nakki dramatisoida hyväksi esitykseksi, niin siinä on mun seuraava sitten, sitä seuraava teatterityö tuon Jukon ekoiltamien jälkeen. Ja koko suunnitelman tärkein asia on se, että mulla on 2,5-vuotias poika, jonka Julia hyvin tuntee, joka oli mukana tuolla Harhaman treeneissä paljon, niin tällä ohjelmalla mä pystyn olemaan koko vuoden aika lailla hänen kanssaan kotosalla, että mä myös esimerkiksi sinne Lahteen olen oppinut 3 työpäivän työviikon. Et voi oikeasti, sen ikäinen lapsi tarvii paljon läheisyyttä, niin nyt mä oon niinku rakennellut nämä hommat niin, että pystyy olemaan himas paljon ja tekee niinku lapsen ehdoilla näitä hommia. Mutta tossa on mun seuraava talvikauden ohjelma. Haluatko joku vielä kysyä jotain? Meillä on tässä vielä muutama hetki aikaa, jos joku haluaa kysyä. Ja toki voi kysyä jostain ihan muusta kuin mistä me ollaan tähän asti puhuttu, että kirjallisuuden ja teatterin asioista. Siellä on takarivissä käsi ylhäällä. Joo. Totakin saa kysyä. Mä en ole kumpaakaan, tämä on rehellinen vastaus. Eli mulla on niin kuin vahva vakaumus siitä, että
kellekään ei saa tehdä pahaa. Mä voin kertoa mun ideologian. Mä oon lapsesta asti kieltäytynyt kaikesta väkivallasta. Mä oon lähtenyt siitä, että sen täytyy olla oikein. Kaikesta väkivallasta. Ja sitten toinen asia on biologina. Siis mulla on biologin pohjakoulutus ja luonnontieteellinen pohjakoulutus, niin mä oon ollut koko ikäni äärimmäisen kiinnostunut tästä elämän piiristä, siitä millä tavalla evoluutio on kehittänyt tämän hienon pallonmuotoisen puutarhan, millä me elämme. Niin toinen asia, mikä vaikuttaa mun mielipiteisiin, mä oon poliittinen ihminen siinä, missä kaikki ihmiset on sitä, mä äänestän joka vaalissa, niin mä luotan tahoihin, jotka ymmärtää tietopohjaisesti, millä tavalla tätä puutarhaa pitäisi viljellä, jotta se elättää 8 miljardia ihmistä, jotta pystytään täällä olemaan. Ja tavallaan samalla lailla, kun mä oon väkivallasta kieltäytyjä, niin mä vihaan kaikkea luontoa ja elämänpiiriä kohtaa tehtyä niin kuin rikoksellista toimintaa, joka tähtää niin kuin lyhyisiin hyötyihin ja jossa hinta on loppujen lopuksi kalliimpi kuin siitä saatava hyöty. Näillä kahdella periaatteella mä määrittelen asemaani poliittisessa kentässä. Mä en kuulu mihinkään puolueeseen. Mä vaaleissa olen äänestänyt useitakin eri puolueita, tai siis en puolueita, vaan ihmisiä, jotka mä oon kokenut, että edistää tällaisia asioita kuin minä, mutta niin toi oikeisto-vasemmisto jako muutenkin rupeaa olemaan aika vanhentunut, että tämä maailma on jotenkin niin kuin asettunut jo toisin, että olipa yllättävä kysymys. Tässä siihen perusteellinen rehellinen vastaus. Kiitos. Nyt vielä ehkä viimeinen sellainen sisäänheittolause, että milläs nämä kaikki ihmiset tulisi katsoa se Harhaman tuonne teatterin puolelle, tien toiselle puolelle? Haha, mua ei saa kyllä mainostamaan. Mä sanon, että älkää tulko. Se on teille liian hankala ja vaikea näytelmä. Älkää tulko katsomaan, niin menkää kotiin ja kattokaa telkkaria. niin. Jos ei tällä jyrkkyydellä, niin jos te nyt kiusalla lähde, niin ottapa hölmöjä. On vielä, Harhamassa on vielä paikkoja, 7.11. viimeinen esitys, mutta lippuja on vielä jäljellä. Tervetuloa. Ja nyt tänä syksynä on siis vähennetty katsojakapasiteetti ja turvavälit ja käytämme maskeja siellä suosituksena, että no nyt ollaan tehty kaikki meni, että uskaltaa toivon, tulla. Mä toivon, että kukaan ei oikeasti mun leikinlaskusta loukkaantunut, mutta nyt mä sanon Julia myönteisen ajatuksen tässä, että tässä on kuitenkin todettu, että se Harhama kuuluu niin kuin perustellusti suomalaisen kirjallisuuden klassikoihin. Ja nyt siinä on ne 1000 sivua, sen lukeminen on parin viikon urakka, niin nyt mainoslauseena, niin 2,5 tuntia Espoo-teatterissa, niin Harhamaa on ikään kuin suoritettu. Niin tässä on ehkä se mainoslause, että ihan puhtaasti hyötyajattelulla niin kannattaa tulla tsiikaa se esitys. Ei tarvitse ikinä lukea mokomaa epätasasta kasaa. Niin tästä ehkä tuli myös esiin, että se esitys on varsin hauska. Siihen nähden, kun ajattelee, mistä palikoista lähdetään liikkeelle, niin se on yllättävän hauska. Et huumori on selkeästi myös isossa osassa siinä. Mutta jos ei ole näin enempää kysymyksiä, niin kiitos kaikille, kun tulitte kuuntelemaan, ja kiitos Juhalle elävistä tarinoista ja elävästä historiasta, mitä toit meille tähän. Ja kiitos kaikille virtuaalikatsojille myös, ja tervetuloa teatteriin. Ja sitten Harhama tekstinä siis löytyy myös sähköisesti netistä, että jos haluaa vaan kurkata, eikä lukea kaikkea, niin se voi ihan hakea netistä, että se on sähköisenä, voi selailla sieltä ja sit miettiä, että kannattaako 2,5 tuntia teatterissa vai lähteä siitä eteenpäin. Kiitos kaikille. Hei. Joo.